kun me on ulkoistettu niin meidän kunnossapitoa kuin verkon rakentamista, niin sitten samalla kuitenkin, jotta me voidaan olla varmoja, että asiat on hyvässä hoidossa, niin me käydään tämmöinen kelpuutuskierros näiden valittujen toimittajien kanssa. Ja sitä kautta niin kuin Destiakin on tullut aikanaan markkinoille mukaan ja nyt tosiaan viime vuoden alkupuolella sitten nousi tähän meidän parhaaseen A-luokkaan. Ja Destia pystyi niin kuin kokoamaan sellaisen organisaation, jossa tämä osaaminen oli läsnä omissa käsissä ja sitten riittävästi myös niin ulkopuolisia kumppaneita. A-luokan toimijat, meillä on luotto siihen, että heillä on riittävästi osaamista ja resursseja tehdä myös meidän haastavimpia projekteja. Ja monet pienemmätkin projektit voi olla haastavia, mutta kyllä nämä aika paljon kumuloituu sit siihen, että 400 kilovoltin hankkeet, niin ne on niin kuin mittakaavat on isoja, voimat on isoja ja paljon osaamista ja kalustoa ja kokemusta tarvitaan, että niitä voidaan tehdä. Ja Destia on siinä joukossa mukana. Viime vuoden vaihteen tienoilla käynnistyi työmaat metsälinjan rakentamiseksi. Se on 300 kilometriä pitkä 400 kilovoltin voimajohto Jyväskylän korkeudelta Muhokselle. Ja Destia on siinä keskeisessä roolissa. He vastaavat noin 40% sitä johtopituutta. Ja työt on hyvässä käynnissä. Destialla on myös toinen iso hanke käynnistynyt tuolla Itä-Suomessa. Rakennetaan 110 kilovoltin johtoa ja sielläkin perustustyöt on nyt käynnissä. Ehkä se on ollut sellainen yksi leimaa antava piirre, että myös nykyisessä tilanteessa, jolloin se oma organisaatio ja sen resurssit siihen työmaan tekemiseenkin on olemassa, niin silti niin kuin tämä yhteistyöverkosto on olemassa ja se toimii. Ja se on kaiken A ja O. Mikään ei tule vaan sillä, että on papereita ja koodeja jossain, vaan tekijöitä tarvitaan.